Suomen kesä, pakkasta, mutta Southeast Rec Metal on paikalla. Hyyrysen Antti Staminasta. Rockfest 2023 ja Lemin metalliylpeys Stamina täällä meidän vieraana ja sieltä Antti Hyrde Hyyrynen. Hei, kiva kun tulit vieraaksi ja tervetuloa. Ilo ja kunnia näin muutaman vuoden päästä viime kerrasta. Kyllä, siitä on 5 vuotta aikaa, kun Meripäivillä viimeksi tavattiin, mutta tässä välissä on nyt tapahtunut kaikenlaista. Täältä on tullut muutama levy sen jälkeen ja nyt on taas tulos levy, mutta palataan hetkeksi tähän tämän vuoden kevääseen. Teillä oli tuommoinen Japanin reissu Mokoman poikien kanssa, niin kerros, mitä siellä oikein tapahtui ja kuinka te sinne päädyitte? No, me en välttämättä ihan kaikkea kerro. Se oli siis viikon reissuhan se oli meille. Ja siinä oli mukava kombinaatio niin kuin työtä ja sitten myös ihan lomailua. Kyseessä oli siis vähän erikoisempi keissi, koska tämmönen Rockin' Dice-niminen baari siellä Tokio Shinjukussa täytti 5 vuotta. Ja tää omistaja Masami Tsubaki, terveisiä vaan Tokioon, niin hän piti sitten niin kuin vähän suuremman luokan juhlat sitten tälle omalle paikalle ja kutsui sinne Staminat ja Mokomat soittamaan piipahettiin. Ja tietenkin kun matka on jonkin verran, niin päätettiin olla sitten muutama ekstra päivä siellä. Ja keikka itsessään meni aivan loistavasti. Se oli tämmöinen klubiolosuhde ja paljon uusia ystäviä, hyviä uusia kontakteja. Muuten, tää oli meidän 3. Japanin reissu, niin moikattiin tuttuja ja syötiin erittäin hyvää raamenia. Kuulostaa aika hyvälle. Nyt kun oli 3. reissu jo, niin voiko tästä päätellä, että näitä on ehkä joskus tulossa lisääkin, kun teillä nyt tuntuu olevan Mokoman herrojen kanssa siellä niin kuin kysyntä? No sitä varten meillä on nämä helikopterit tässä pörräämässä. Hetken minne hyvänsä S-ryhmä lähtee ulkomaille. No, Japanin suhteen pidetään kortit avoimina ja pöydät vapaina. Eli heti mennään, kun kutsu käy. Ja toivottavasti saadaan tämä uusi 10. albumin sinne julkaisuun ja sitten taas katsotaan. Kyllä. Niin. No mennään nyt sitten siihen tulevaan levyyn. Levyn nimihän on leikkisesti X. Ja siitä on ensimmäinen sinkku Veteen piirretty viiva ulkona. Ja se olit jossain itse luonnehtinut sitä Veteen piirretty viiva -biisiä, että se sopii hyvin livesettiin ja siinä on tällainen staminamainen meininki. Niin ja sitä se kyllä onkin, että sen kävin tuossa muutaman kerran itse kuuntelemassa ja se kuulosti teiltä, mutta minkälainen kirjoitusprosessi levylle oli ja oliko se mutkatonta vai helppoa vai sopivasti vähän molempia? Roomalainen X eli 10. järjestysluku, Staminan 10. oli levyn niin kuin laatimisvaiheessa on minulla aika vahvasti visioituna jo siinä vaiheessa, ennen kuin itse tehtiin yhtään demoa. Et me halusin tehdä tietyn muotoisen albumin, koska 10. albumi pitkä soitto mille tahansa bändille on aikamoinen merkkipaalu. Ja, sanottajana minä näen tämän asian ehkä vähän eri tavalla kuin miten sitten niin kuin perusmusiikille sitten voisi asiasta ajatella. Me koin, että meidän täytyy kasata jotain yhteen ja että me tehdään siitä tietynlainen vedenjakaja. Tai siitä tulee tietynlainen merkkipaalu johonkin tämmöiseen lemmiläiseen perunapeltoon, että ennen tätä oli jotain, tämän jälkeen jotain aivan muuta. Ja äänitysprosessi Janne Joutseniemen kanssa sujuu äärimmäisen hienosti. Me ollaan edelleen itse asiassa tässä vaiheessa nyt kesän alkaessa vielä sellainen, että me vielä tehdään sitä masteria. Mikä on sinänsä myös hauskaa, mutta tää on nykyaikaa, että me pystytään nyt jo niinku tavallaan markkinoimaan jotakin, mikä on vielä niin kuin prosessissa. Mutta Veren piirretty viiva single on, se päätettiin jo silloin studiovaiheessa, että tämä on se, koska single-biisihän yleensä viittaa siihen kokonaisuuteen, mutta me haluttiin myös tietenkin nyt lähteä tälleen festivaalikesään ja ylipäätään nyt kiertueen elämään semmoisella hyvällä live-biisillä ja tästä nipusta sitten tämä Kaipekan sävellys valikoitu. Me on vähän niin kuin linjannut tälleen itseni kanssa, että me en ihan liikaa kerro tästä meidän tulevasta albumikokonaisuudesta, että me en spoilaa mitään se kummemmin, mutta sanotaan näin, että X merkitsee paikkaa. No mutta tähän on hyvä jättää tämä keskustelu ja sitten loput kirjeessä, kuten se ennen vanhanen sanonta oli. Joo, tässä on myös
se mainittava, että meillähän tulee myös tota Liken kautta nyt sitten Staminan historiikkikirja, mistä löytyy no, historia, faktoja ja tiedon ja tarinoiden lisäksi myös sitten niin kuin paljon muuta, mikä rakentaa ehkä kokonaiskuvaa siitä, että mitä Stamina-bändistä on kokonaisuus kyse ja mitä kaikkien näiden jumalauta, 27 vuoden aikana on niin kuin 27 vuoden aikana on tapahtunut ja mistä ollaan polkastu ja nyt sitten kun me saadaan niin kuin tommonen asia summattua kirjan väliin ja kirjahan yleensä on semmonen niin kuin tietynlainen etappi. Ihmiset ajattelee, että no, et onko bändi ihan juomassa, että kun nyt julkaistaan tämmöisiä juttuja tai että miksi juuri nyt tämä. Mutta me saadaan nyt tuotua esiin joku semmonen kirja ja tekstiversio, mikä kans sitten kommunikoi sen meidän musiikin kanssa. Ja tästä tulee semmoinen paketti, että tyhjentävä. Olisiko tämä semmoinen definitive album, jos englanniksi muotoilisi. Tämä on niin kuin hyvin määrittelevä paketti. Tästä tulee hieno vuosi. Tämä on nyt jo ollut hieno vuosi. Tästä tulee todella kova. No joo, siltä se vähän vaikuttaa. Tuossa joku aika sitten, kun julkaistiin teille vielä tällainen Black Box-keikkakin jäähalliin. Ja se jotenkin, en tiedä miten on, en lippumyynnistä tiedä, mutta jotenkin tuli sellainen fiilis, että nyt on äijillä niinku boosti päällä, että on niinku kaasu pohjassa. No me koen tämän myös niin, että tosiaan me nähtiin 5 vuotta sitten, tehtiin haastattelu Kotkan meripäivillä, ja nyt sen 5 vuoden jälkeen, tai tässä sisällä on tapahtunut niin paljon isoja asioita, kaikki tietää koronat ja muut, miten ne on vaikuttanut kulttuurialaan, mutta miten ne on myös vaikuttanut päänsisäiseen, kulttuuritekijöiden pääsisäiseen ajatteluun, ja sitten niinku siihen, että mitkä realiteetit on, ja miten haurasta kaikki on, ja sitten, että tuntuu, että iskettiin niin kuin tulppa kiinni ammeeseen, vesi ei kiertänyt ja nyt kun ollaan päästy niin kuin taas tekemään, niin tulppa irti. Ja nyt me periaatteessa kaikki se, mikä on kertynyt siihen ammeeseen, niin me ruvetaan niin kuin nyt puskemaan sitä ulos. Sitten kun sitä niin kuin kriisistä on sillä tavalla päässyt yli ja niin kuin tämmöisestä niin kuin luovasta tukoksesta, niin kuinka ollakaan. Ollaan edelleen pystyssä ja jos niska taipuu, niin heilutetaan tukkaa niin maan perkeleesti. Se on oikein meininki. Nythän teillä on tää kesäkierto, oliko se Asiat tuntuu... Asiat tuntuvat luistavan. Juuri näin, meneillään ja se kattaa kasan keikkoja. Mutta sitten julkaisitte myös jo vähän niin kuin loppuvuodelle, tuli sitten melkein tässä heti putkeen nyt sitten ja kasapäiviin. Niin teillä näyttää aika tosiaan niin kuin kiireiseltä, että saatte viettää keikkabussissa useampiakin päiviä. Kiertämien ilo ja tietenkin Staminan kohdalla... Monesti puhutaan livebändistä sellainen, että me ollaan kuitenkin lavalla ja live-toiminnassa sitten niin kuin parhaimmillaan. Se on aina ollut näin. Julkaistiin kaikki kerralla, mitä tänä vuonna tehdään. Ja me luulen, että siihen hirveästi lisäyksiä tuu. Jos tulisi jotain yksittäisiä tempauksia vielä, niin ne sitten erikseen. Ja varsinkin sieltä se meidän Japanin helikopteri tuleekin jo. Nämä ulkomaan asiat on myös semmoisia, että jos vaan niitä pääsis boostaamaan, niin me ainakin haluaisin nähdä, jos se ei nyt niin tämän vuoden puolelle, niin tämän rundin jälkeen sitten semmoista lähdettäisiin taas vaikka rakentamaan sitä itse henkilökohtaisesti tykkään niin kuin vaikka Keski-Euroopasta. Päästä sinne koluomaan, niin unelmat vaan täyttyis. Muistelen silloin edellisellä treffeillä, kun meillä oli ne siellä meripäivillä Kotkan satamassa, niin silloin taidettiin puhua. Teillä oli silloin ollut joku eurorundi. Olitte ollut jossain Keski-Euroopassa just silloin, ja oliko Britteen saarienkin paikkoja. Ja siellä tuntui olevan silloin, ainakin silloin puhuttiin, että oli niin kuin vähän kiinnostusta, ja se meininki oli ihan innostunutta faniporukassakin. On, ja se on rakentunut vuosi vuodelta. Se on rakentunut vuosi vuodelta, ja kun me ollaan tehty kuitenkin vuodesta 2007 ulkomaanrundeja, niin sitten joka kerta, kun ollaan päästy tekemään uudestaan, jos ei samoja venueita, niin samoja maita, samoja kaupunkeja, niin sit tuntuu, että se fanipohja vaan vahvistuu. Ja tietenkin someaika ja netti mahdollistaa kaiken. Niin suomenkielinen metallimusiikki eikä näköjään suomenkielinen Euroviisumusiikkikaan ole enää mikään ihmetys, vaan että jengillä ollaan tsa-tsa-tsaata tai vihaan sinua ihminen ihan sujuvasti. Suomen kieli on todella kaunis ja sanoisin, että niin vientituotteena vähän aliarvostettukin. Silti se alkaa vähän näyttää ja jopa sitten saksalaiset heavy-bändit tekee cha-cha-chasta cover-versioita, niin se on aika mielenkiintoista ja toisaalta aika imarrelta. Täytyy olla imarreltu suomalaisena, että hei, tämä kelpaa muuallakin. On. Siis ja tämä ilmiöhän ulottuu nyt niinku, minkäkään haastattelun myös katteli, että meiltä tulee suomalaista TV-tuotantoa, missä niinku suomen kielellä tehdään vaikka jotain rikossarjaa tai muuta. Ja sitä myydään Netflixiä, sitä myydään niinku maailmanlaajuiseen suoratoisto ihan tuosta vaan. Suomen kieli on eksoottinen ja islantilaiset tekee sitä, norjalaiset, ruotsalaiset tekee sitä, miksei meidän
hauskalla fingliskillä sitten niinku voisi jotain kauppailla. Ja suomalainen elokuvatuotantohan elää taas, niinku mennään sisulla jonnekin Pohjois-Amerikkaan niinku top 10 listoille ja tuhanteen teatteriin kerralla, niin jumala, kyllä Suomi osaa. Ja kulttuuri tuntuu olevan just tämmönen niin nosteessa, se on aika hyvä myyntivaltti. On ja tämmösen vaikka rockfesti, me oli eilen täällä katsoa Panteraa ja taas pääsee nauttimaan niinku massiivisista tapahtumista ja ton koronan jälkeen, kun tuntui siltä, että ostaako ihmiset lippuja, miten paljon, missä vaiheessa ne ostaa ja käykö jengiä festivaaleilla, miten käy festivaalijärjestäjiä. Tässä oli ihan hirveä turbulenssi siitä, että miten nämä hommat toimii. Mutta nyt taas, kun täällä kävi eilen katsoa Panteraa ja hillumassa, niin ihmiset kaipaa entistä kovempaa varmaan sitten sitä musiikkia. Niin saadaan olla edelleen mukana tässä hullun myllyssä, niin kehitetään nyt sitten loppuun saakka. Loistavaa. Mutta hei, teillä on kesän keikat, syksyn keikat julki, odotellaan lisää matskua levyltä ja teidän Japanin kopteri lähti, niin nyt voidaan ottaa tähän loppuun Suomen ensimmäinen virallinen Stamina tuntsarikoe. Ja ensimmäinen osallistuja onkin kuka muu kuin Antti Hyrde Hyyrynen. Ja tässä on nyt semmoinen pikkuinen kisa, että olet tämmöinen biisintekijä, kirjoittaja, niin katsotaan, tunnistatko omaa tuotantoa, miten hyvin. Otetaan tämä juontaja Reijo Salmisen lunttilappu täältä. Laulat siellä. Ei, minä lausun. Okay, no niin, ensimmäinen ote. Haaskoja ja lokkeja, ihmishaaksirikkoja, sumu rantaviivalla siivilöi freoniaaltoja. Mantereet kai liikattavat merimetrejä vai? Se kuulostaa hämärästi Hyyrysen Antti tekstille. Ja viimeisen Atlantiksen katastrofikuvastoon. Ja kyllä tässä niinku tsunamikappaleessahan näin muistaakseni aikoina tuli mölistyä. No sehän oli oikea vastaus. No niin, kyllä. Ja sitten seuraava. Oli viisas ismit ostaa, lompakot laihtui, historian velkasuhteet vaihtui. Liputtaen. No itse asiassa meillähän on keikkaan tässä niinku 4 tuntia ja tää kyseinen biisi Pienet vihreät miehethän tulee laulettua. Me jotain siellä liputetaan. Tänään kuullaan, että mitä. On se seppä, ei voi muuta sanoa. Hienoa. Antti Hyyrynen on läpäissyt ensimmäisen Stamina tuntsari kokeen. Miltä tuntuu? Voittajalta. Loistavaa, kiitos Hyrde. Oikein hyvää kesää.